No tärkein pelipäivän rutiini on, että lounaan jälkeen tuossa jäähallis Sputnik-ravintolassa otan pari S-keksiä sen jälkeen, jos ei S-keksiä ole, niin sitten ota keksiä ollenkaan. No se ei välttämättä niinku kaikista oudoin ole, mutta ainut kuka sitä tällä hetkellä meidän joukkueessa tekee, eli toi McIntyre käy suihkussa aina alkuverryttelyn jälkeen, niin kun laittaa jääkiekkokamat päälle. Terveiset faneille. Toivottavasti pääsette isolla porukalla halliin katsoa pelejä liveenä tällä kaudella. Tehdään yhdessä tästä hieno tarina.